ollaan Cine4YA:sta ja meillä on Elina Rouhiainen vieraana. Ja me ollaan vastaamassa semmoiseen kysymykseen, mikä on tullut jo iät ja ajat sitten tonne kommentteihin, mutta mä en ole vaan tähän reagoinut. Ja se oli, että mitä olisit halunnut tietää esikoiskirjaajana? Ja sen takia mä pyysin tänne nyt Rouhiaisen, että meillä on nyt vähän paremmat voimat tähän vastata tähän kysymykseen, että mitä asioita olisi itse halunnut tietää nyt vähän pidemmän uran jälkeen, erityisesti kun sen luonut on paljon pidempi ura vielä ja enemmän niitä kirjoja, niin mitä olisi halunnut esikoiskirjailijana tietää? Mitä kaikkea tässä on nyt tullut semmoista opittua vuosien varrella, mitä haluaisi nyt jakaa sitten niille esikoistekijöille tai niille, jotka ovat vasta haaveilemassa siitä ekasta kirjasta? Niin, no välillä tuntuu, että eihän sitä ole mitään oppinut. Mutta, se on ainakin joka kerta, kun aloittaa uuden käsikirjoituksen. Mutta siis tietenkin esikoiskirja on mun mielestä tosi se niin kuin poikkeus. Ja sitähän ei silloin tajua tietenkään, kun se tulee se esikoiskirja ulos, että se on aina se poikkeus. Että se esikoisvuosi on aina niin kuin erilainen juttu kuin ne muut. Et silloin saa sen parhaan momentumin, koska uusi asia on se, mikä on uutinen, ja se tarkoittaa sitä, että lehdistö kiinnostuu eniten silloin, kun esikoiskirjailija. Ja sitten se on semmoinen asia, mitä ei niinku osaa ajatella, koska tietysti se on itsellekin uusi asia siinä kohtaa. Joo, siis mä ainakin otin ihan itsestäänselvyytenä kaiken, mitä mä silloin sain, ja enää jälkikäteen ajatellen, niin mietin vaan, että ei vitsi, että mähän sain silloin vaikka mitä, pääsin telkkariin, ja oli vaikka minkälaisia juttuja suoraan agentuurilistoille ja kaikkea semmoista, mitä ei niinku tajunnutkaan, että näistä pitäisi nyt olla tosi jotenkin innoissaan ja kiitollinen. Mä en toisaalta myöskään halua ajatella niin, että mä vihaan sitä, että sanotaan, että pitäisi aina vaan nauttia kaikesta, koska esikoisvuosi on myös aika hämmentävä kokemus. Niin, että sit koska kaikesta tulee ekaa kertaa, niin sit myöskin kaikki stressaa vielä enemmän, koska siis mua ainakin stressasi ihan hirveästi ekan kirjan julkaisu. Että okei, on vähän kiireistä ollut nyt tämän uusimmankin kirjan julkaisun aikaan, mutta kun vertaa, että se esikoiskirjan ilmestymisviikolla, niin tuli vaan ihan hirveäseen kuumeeseen. Ja mä luulen, että se osittain liittyy siihen, että toki tietysti flunssat on flunssia, mutta että mä luulen, että mä en olisi tullut niin pahasti kipeäksi, jos ei olisi ollut se esikoistressi siinä päällä. Et nyt on vähän ehkä kuitenkin vähän lunkimmin voi ottaa aina sen kirjan ilmestyy, että just tossa en jaksanut mennä 4-5 päivään postiin hakemaan kappaletta tosta novellikokoelmasta Alennusvampyyri, jossa oli uusin novelli, niin tää on ehkä vähän lunkimpi suhtautumistapa kuitenkin verrattuna tähän. Yksi sellainen asia, mitä mä ehkä toivon, että mä olisin tiennyt, oli se, että kustantamot, toimittajat, kaikki nämä tahot, joiden kanssa on tässä tekemisissä, niin että ne ei varsinaisesti ole niin kuin mun puolella. Ja mä en tarkoita siis sitä, että ne olisi niin kuin automaattisesti mitenkään mua vastaan, mutta että ne ei kuitenkaan niin kuin pidellyt mua millään tavalla kädestä. Mä jotenkin oletin, että kun mä menen ensimmäistä kertaa vaikka johonkin haastattelutilanteeseen, että mut jotenkin niin kuin valmisteltaisiin siihen ja että se haastattelija pitäisi jotenkin huolta siitä, että mulla on mukava olo ja että se menee tosi hyvin. Mutta jossain vaiheessa mun piti niin kuin todeta se, että toimittajatkin tekee vaan työtään, että ei niitä oikeastaan kiinnosta se, että kuinka niin kuin mukavaa mulla on tai että vastaako se lopputulos yhtään sitä, mitä mä niin kuin haluaisin tai näin. Ja samaten kustantamokin, niillä tulee aika paljon muitakin kirjoja ulos, että ne pyörittää sitä niiden omaa koneistoa ja totta kai ne on niin kuin iloisia kaikista kirjoista, mitä niiltä tulee ja kaikkien eteen tehdään niin kuin jonkun verran töitä, mutta ei se ole niille läheskään niin erityinen ja erikoinen asia kuin se on mulle. Joo, ja sitten nykypäivänä harvemmin se on enää se kustantamo semmoinen koti, että on monia kirjailijoita, jotka tekee monelle eri kustantamolle. Toki on niitä, jotka tekee vaan sille yhdelle tallille, mutta kuitenkin, niin, koska se on sille kustantamolle bisnestä, niin ne eivät sitoudu siihen kirjailijansa välttämättä. Samalla tavalla kirjailija voisi ehkä ajatella, että heihin on sitouduttu. Mutta sitten taas niin ei niitä kustannustoimittajia vihollisina siinä kohtaa kannata ajatella, kun yrittää editoida käsikirjoitustaan. Et siinä kohdassa on ehkä ihan hyvä kuunnellakin niitä, mutta sitten ei pidä kuvitella sitä, että koska
jos tekee kustannussopimuksen, niin se on vaan sopimus siitä yhdestä kirjasta. Se ei ole vielä mikään semmoinen sopimus, että tämä kustantamo nyt auttaa minua kaikessa ja silleen on minun puolellani, koska sitä se ei ole. Mm. Joo, ja ehkä tuohon liittyen just se, että helposti semmoiset kirjoittajat, jotka vasta tavoittelee julkaisua, niin ajattelee, että okei, että se on niinku se maali, ja sitten kun siihen pääsee, niin sit isoin työ on ohi. Kun päinvastoin se on ainakin mulle ollut niin, että siitä se tuuni vasta on niinku alkanut, että vasta sitten on jotenkin päässyt niinku kunnolla kehittämään sitä omaa kirjoittamista ja jotenkin niinku... Se on aina se alkuviiva, että sen jälkeen vasta lähdetään oikeastaan juoksemaan. Niin, sit se skaba vasta alkaa. Et se on se, että sä pääset sinne viivalle ensin. Joo, ja sitten jokaisen kirjan kanssa se on sitten taas ihan uusi juttu. Sekä siinä, että sitä saada kirjoitettua, mutta myöskin sit sen kannalta, että se ei ole mikään semmoinen, että mennään jotain portaita ylöspäin, että sit kun olet päässyt tälle ensimmäiselle portaalle, niin sitten tästä vaan nouset. Vaan se voi olla semmoista, että tätä kyseistä käsikirjoitusta kukaan ei halunnut, tai tämä käsikirjoitus meni jollekin pienemmälle kustantajalle, kun vanha kustantaja ei halunnut sitä, ja, tai tämä kirja meni sille omalle vanhalle kustantajalle, mutta ei tämä nyt oikein mennyt. Mutta sitten seuraava saattoikin yhtäkkiä olla isompi hitti kuin mikään koskaan aikaisempi. Että ei siinä ole mitään semmoista, niin kun, että se ei ole mikään portaikko. Se on jotain hämärää polkua, jossa on mutkia ja kuoppia ja ylä- ja alamäkiä. Ja sitten voi eksyä jonnekin suolle ja sitten ei päätä sieltä takaisin sinne tielle. Joo, toi, ehdottomasti toi, että kaikenlaisia vaiheita tulee ja kaikki menee ohi, sekä hyvät että pahat asiat. Se on mun mielestä ehkä niin kuin hyvä muistaa ja on ehkä turha niin kuin benchmarkata itteensä sen esikoisteoksen mukaan, että tää on nyt se niin kuin rima, mikä pitäisi jatkuvasti aina yrittää. Ja ylipäätänsä ehkä semmoinen asia, mikä mun mielestä esikoisena on ehkä hyvä tiedostaa, että vaikka helposti ne kollegat saattaa tuntua joskus jopa vähän vihollisilta siinä mielessä, että niihin vertaa itteensä paljon ja kun, varsinkin kun on alussa niin epävarma, niin se on oikeastaan ainut mitä voi tehdä on se, että katsoo ympärilleen, että okei, että minkälaista markkinointia noi saa ja kuinka paljon huomiota noi ja hetkonen, mulla oli nyt tässä messuyleisössä vaan 5 ihmistä ja tuolla oli 50 ja se on siis varsin myrkyllistä. Niin sen takia mä suosittelen esikoiskirjailijoille, että hakeutuu kuitenkin niin kuin muiden kirjailijoiden ja tekijöiden joukkoon niin kuin rohkeasti ja hakee sitä vertaistukea, koska ne on ainoat ihmiset, jotka oikeasti ymmärtää, että millaista tällä alalla on olla. Että ulkopuoliset ei sitä hahmota. Ja joo, eikä välttämättä edes omat perheenjäsenet tai läheisimmät ystävät, jos ei ne ole samalla alalla, niin sitä tukea saa eri tavalla sit kuitenkin niiltä toisilta, jotka on itse siinä samassa veneessä. Joo. Ja tästä tulee mulle mieleen itse asiassa yksi vielä ihan toinen asia, mikä ehkä olisi ollut kiva tietää silloin kun julkaisi. Että se on semmoinen tietynlainen vedenjakaja siinäkin mielessä, että et joidenkin ihmisten reaktiot siihen julkaisemiseen saattaa yllättää. Siis jotkut yllättää hyvälläkin tavalla, että on sellaisia ihmisiä, jotka et koskaan ajatellutkaan, että tämä nyt jotenkin olisi onnellinen mun puolesta tämmöisen asian suhteen, mutta sitäkin on, tapahtuu yllättävän usein. Ja mullakin on vähän semmoisia kokemuksia, että on jotain ystäviä, tuttavia, jotka ei oikein tiedä, että miten siihen pitäisi suhtautua, niin saattaa myös olla taustalla joku oma haave niin kuin kirjan julkaisemisesta. Ja että se koko niin kuin ihmissuhde menee jotenkin vaikeaksi. Se voi myös tuntua vaikealta, että kun kirjailija on julkinen henkilö, siis ei siinä mielessä, että jokainen on telkkarissa ja sanomalehdissä ja jotain, koska normaali kirjailija on silleen tyyppi, joka ei tiedä ketään muuta kuin ehkä joku kirjastonhoitaja, mutta silti sen kirjailijan esimerkiksi somet on julkisia eri tavalla kuin yksityishenkilön. Et jokainen kirjailija on julkinen henkilö, vaikka se olisi maailman epäsuosituisen kirjan olisi lukenut vain 2 tyyppiä, niin se on silti potentiaalisesti julkinen siinä mielessä, että joku voi vaikka sen somen tai nettikommentit niin kuin käydä googlettamassa tehdessään kouluesitelmää tai jotain muuta sellaista, mitä ei ehkä tehdä sillä naapurin Bertille välttämättä. Mm. Tai ehkä se on tosi utelias, mutta... Ja millaisia naapureja sulla on ollut? No, mutta joka tapauksessa, niin siinä on ero. Että se on semmoinen astuminen sieltä ovesta ulos silloin, kun se kirja julkaistaan. Joo, ja se on myös hyvä muistaa, että se
Et vaikka se on unelman toteutuminen, niin unelmien toteutuminenkin on tavallaan kriisi. Et se ei tunnu aina vaan onnelliselta ja ihanalta. Ja se on mitä minä nyt teen, kun olen julkaissut niin. Kirjan ja aina elämässäni halusin julkaista niin. Kirjan. Ja myös se, että et sit kun se kirja on ulkona, niin sit kuka tahansa voi sanoa siitä ihan mitä tahansa. Ja se on pelottavaa ja se saakin mun mielestä tuntuu pelottavalta. Mutta se pitää vaan niinku hyväksyä, että nyt se on tuolla ja sit se niin. On. Jos se ei tuntuisi missään, niin sitten ei ehkä enää välittäisi niistä kirjoista ja sitten ei oikeastaan enää mitään järkeä, että miksikä niitä tekee. Mitähän olisi nyt vähän semmoisia käytännöllisempiä vinkkejä esikoiskirjalla? No, mulla on yksi, että okei, ei ehkä sen ekan kirjan kohdalla vielä pääse yhdistyksiin, mutta ehdottomasti sitten kannattaa varsinkin kahden teoksen jälkeen, koska sitten on kelpoinen, niin katsotella kirjailijaliittoja ja sitten vaikka Suomen lasten ja nuorten kirjailijoita tai dekkariseura tai mihin tahansa niin kuin kirjallisuuden genreitä kuuluu, niin yhdistyksiä ja näitä kirjailijoiden liittoutumia, koska sitten on vähemmän yksin, jos on lakiasioita. Kirjailijaliiton lakimiehen tosi voi ottaa yhteyttä silloinkin, kun ei ole jäsen, mutta kuitenkin, ja sitten apurahojen ja muidenkin suhteen tai sitten esiintymisten messulla, niin saa apua, joten ei kannata jäädä yksin. Joo, ja yleensä paikalliset kirjailijayhdistykset ottaa vähän matalammalla kynnykselläkin jäseneksi, että ei ole se sama linja kuin kirjailijaliitolla. Joo, että just niin kuin oman kaupungin tai kotipaikkaseudun kunnan tai kotiseudun tai jonkun tämmöisen kirjailijayhdistykset on hyvä paikka lähteä liikkeelle. Ja sitten välillä se kirjailijayhteys on myös semmoinen ihana syli, että ei se ole aina pelkästään sellainen niin kuin myrkyllinen selkään puukottaja, tämmöinen tosi TV-ohjelma, joka menee siellä somessa, vaikka siltä tuntuisi, vaan se voi myös olla sellainen, en mä tiedä, ryhmähalipallo. Kyllä, kyllä. Meilläkin on tämmöinen ryhmähalipallo. Joo. Oliko sulla niitä käytännön vinkkejä mielessä? Toi yhdistykset oli mun mielestä erinomaisen hyvä. Mä kyllä suosittelen myös rohkeasti ottaa sit vaikka ihan somenkin kautta yhteyttä vaikka semmoisiin kirjailijoihin, jotka niinku kokee, että täällä voisi olla jotain. No ihan jos on vaikka jotain kysymyksiä liittyen mihin tahansa tai muuten vaan, niin mäkin olen tutustunut muutamiin kirjailijoihin ihan vaan silleen, että on jompikumpi laittanut viestiä, että hei, mä oon katsellut sua somessa ja haluaisitko lähteä kaljalle tyyppisesti. Ihan siis silleen kaveripohjalta. Ja ehkä se käytännön juttu, että jos tuntuu, että on eka tyyppi, jonka esiintymiseen ei ole tullut ketään, tai joka miettii, että mille ihmeen sivulle se signeeraus kuuluisi laittaa siihen kirjaan, niin ei ole ollut ensimmäinen tyyppi. Että ei tarvitse ajatella, että olisi ainutlaatuista olla vähän hukassa tai joo. Tehdä virheitä. Toi on yksi käytännön vinkki, että voi etukäteen jo miettiä, että mitä niihin signeerauksiin haluaa kirjoittaa ja ehkä jopa harjoitella sen signeerauksen, jos esimerkiksi ei ole se sama allekirjoitus kuin mikä on siviiliminällä. Se on ihan hyvä vinkki. Ja myös esiintymisiä voi harjoitella etukäteen, jos ne jännittää. Ja on myös täysin ok vaikka niin kun pyytää, että saa kysymykset etukäteen ennen esiintymistä. Että kaikki tämmöisiä juttuja kyllä niin kun tehdään, mutta niitä yleensä pitää sit pyytää itse. Onneshan nyt oli Helsingin kirjamessulla tämä esiintymiskoulutus ekaa kertaa niin kun mahdollinen ennen tätä messuja, mutta tavallisesti ei ole kyllä ollut. Että en voi tietää, että miten tulee tulevaisuudessa olemaan. Mutta ehkä me ei voida tehdä tästä ihan miljoonan vuoden mittaista videota, että tuleeko sulle mieleen vielä tässä loppuun jotain? No ehkä tulee semmoinen asia mieleen, että kannattaa myös tutustua vähän siihen, että mitä vastaavanlaista kirjallisuutta Suomessa on julkaistu. Et se on ehkä mun mielestä vähän semmoinen faux pas, jos näin sanotaan, esikoiskirjailijalta, että jos hän reteästi joka paikassa ilmoittaa, että minä olen ensimmäinen ja ainoa, joka on koskaan vaikka kirjoittanut fantasiaa. Ja sitten kokeneemmat tekijät saattaa olla vähän siellä silleen, että haa, näinköhän se on. Että suosittelen silleen niin kuin tutustumaan avoimesti siihen, että ketäs kaikkia muita tyyppejä täällä on, mitä ne on tehnyt ja ettei tämmöisiin tilanteisiin sitten joudu. Joo, se on sekä sen oman kirjoittamisen että sen sosiaalisen kirjailijaelämän kannalta. Molempien kannalta hyvä juttu. Aina ei voinut lukea kaikkia muiden kirjoja. Mä oon nähnyt tällaisia amerikkalaisten keskusteluja, missä sanotaan, että ei ole ok sanoa, että ei lukenut toisen kirjan, vaan aina pitää valehdella, että on lukenut sen. Ja
ei, mä en suosittele valehtelua siitä jää kiinni. Se on ihan ok, että ei voi lukea jokaista maailman kirjaa. Se on se ihan ok, jos ei tunnista ja tunne kaikkia. Se on täysin normaalia. Se ei voi vaan tapahtua, mutta se ei ole silti semmoinen asia, mihin pitäisi pyrkiä. Et se on ihan hyvä, että yrittää pysytellä kotimaisesta omasta alastaan niin kuin sen oman genrensä sisällä vaikka niin kärryillä. Joo, ja kannattaa myös niinku oikeasti ottaa sellainen asenne, että me ollaan täällä niinku auttamassa toisiamme. Et suosittelee myös niiden kollegoiden kirjoja semmoisessa tilanteessa, missä vaikka saa mahdollisuuden julkisesti antaa jotain vinkkejä tai näin. Et se tuki, mitä antaa muille, niin sen saa myös sit itse takaisin aika usein moninkertaisena. Kyllä, ja se on ollut ehkä parhaita asioita sen jälkeen, kun on ollut julkaissut kirjailija, että suosittelen. Ja sitten kyllä joku joskus lukee sen kirjankin ja kommentoi siitä jotain kivaa, ja onhan sekin mukavia puolia kirjailijuudessa. Et ei pelkästään se, että pääsee bileisiin muiden kirjailijoiden kanssa, vaikka se voi kyllä väliin tuntua sieltä ykkösasialta. Sekin on kivaa, mutta me ollaan samaan aikaan myös toistamme lukijoita. Kyllä, joo, että se yhteisö on sekä siellä sivujen sisällä että niiden ulkopuolella. Tähän voi mun mielestä. Joo, nyt voidaan lopettaa. Tähän voi esittää lisää kysymyksiä, joihin vastataan ehkä myöhemmillä videoilla tai sitten ei. Moi!